No niin, taas ollaan äänet mukana. Musiikki saatiin tauolle. Mitäpä arvon katsojat luulette, miten tässä ottelussa käy? Nyt on kaksi nuorta härkää häkissä. On todella osaavia kundeja molemmat, lukuisia kertoja molemmat nähty, mekin itse livenä. Imatralta on varmaan pari bussilastillista faneja saatu tänne paikalle. Aika kovaa mökää pitää Imatrajien. Iso hatun nosto imatralaisille. Tää todella on todella kova. Ja se on imatralaiset on vielä kaikki hakeutunut tuohon samaan katsomoosaan, joka on itse asiassa tuossa Veeti Maksimaisen kulman takana. Kyllä. Siellä on aika hyvä boosti ottelijalle. Sitten mennään. Tosiaan Juuso Renforsilla sinistä päällä, Veeti Maksimaisella punaista ja mustaa. Kyllä. Alapotkulla Maksimainen. Renforsin koukku viuhuu ohi. Nyt osuu molemmat. Sähäkkiä nuoria miehiä ja teknistä osaamista löytyy molemmilla erittäin juuri sekä kokemusta. Niin siis erittäin kokeneita ottelijoita nuoreen ikäänsä nähden. Nyt osuu Maksimainen kyllä selvästi paremmin tuossa pystyssä. Tosi hyviä osumia heti alkuun. Näin. Sieltä Renfors pyrkii ajamaan jalkoihin kiinni. Sieltä väkevä tupla underhookia kahteen jalkaa kiinni Renfors ja näin. Näin saa Renfors vietyä sitten Maksimaisen maton pintaan, mutta Maksimainen on kun vieteri ukko pyrkii heti ylös. Vielä on hyvä ote Renforsilla sieltä jalkojen takaa lukittuneena kädet. Kyllä. Siitä vähän lähikuvaa. Ihohuokoset varmaan näkyy sinne asti. Tiukka paikka on molemmilla ottelijoilla siinä. Tarkkana saa olla myös Renforsilla. Nyt Maksimainen lähtee ruuvaamaan siitä pientä giljotiinin tynkää. Ja moukkuja sinne vasempaan kylkeen jakelee. Kyllä. Hyvä paikka lyödä. Eihän siinä, antaa mennä vaan. Renforsilla kummatkin jalat sidottuna kuitenkin tuonne kiinni. Siinä on potentiaalia kuitenkin lähteä sitten rakentamaan parempaa positiota. Kyllä, siitä sitten ihan lähitunnelmiin päästä näkemään, mitä siellä tapahtuu, missäkin puolella. Maksimaisella edelleen hyvä ote sieltä kaulalta. Toki tosta on vaikea kuristus saada, mutta nyt alkaa kiristymään muuten Maksimaisen ote. Siellä rupeaa olemaan aika tiukat oltavat Renforsin pojalla. Kyllä. Ja näin näette siitä ihan lähietäisyydeltä, miten käsi on kaulalla, todella tiukkaa kyllä vääntöä. Hyvin passaa vielä Renforsiin alla. Ja näin, ja näin Renfors saa sitten pään sieltä ulos sieltä tiukasta paikasta. Näin sitten nostaa ylös. Ja jälleen kampittaa Renfors Maksimaisen pohjalle. Ja nyt alkaa sitten naputtelemaan osumia. Ja nyt tietysti aina herää kysymys tuommoisen todella tiukan puristuksen jälkeen, että kuinka hapoilla Maksimaisen kädet ovat tuon jälkeen. Kyllä, kysyi varmasti aika paljon ruuvailtiin. Yleisöstä se ei ainakaan jää kiinni, etteikö Maksimainen tukea saisi. Imatralaiset huutavat hullun lailla omaa kannustaan. Hyvä pääpaine Renforsilla. Nyt kerää hyviä arvokkaita osumia kyllä Juuso Renfors. Veeti Maksimaisesta. Tämä oli itse asiassa Renforsille erittäin hyvä erä. Oli. Hän pääsi pelaamaan tuosta päältä ja sitten kuitenkin erän loppua kohden, niin ihan oikeasti tekemään hyviä ratkaisujakin sieltä. Joo, varsinkin tuo loppu oli oikeinkin hyvä vielä Renforsilla. Siinä ikään kuin varmisti sen, että laittakaahan minun nimi paperille voittajaksi tästä erästä. Suht hyvävointisen näköisiä molemmat ottelijat kyllä ovat omissa kulmauksissaan ja hyvä kondis varmasti molemmilla onkin aktiivisesti kilpailevat. Siis ehdottomasti, mutta kyllä siinä oikeasti Maksimainen varmaan minuutin puolitoista puristi kuitenkin aika tiukasti. Niin ei se voi olla vaikuttamatta ainakin jonkin verran. Niin kyllä se tietysti kumuloituu ottelun kuluessa varsinkin, että siellä on sykkeet korkealla ja laktaattimäärä nousee sitten haubereissa, niin
Kyllä. Tarkkana saa olla, ettei polta ekassa erässä kaikkia varastoja tyhjäksi. Toinen erä valmiina alkamaan Renforsiin ja Maksimaisen välillä. Veeti huudot raikaa punaisen kulman suunnalta. Hyvä alapotku Renforsilta. Toinen erittäin hyvä alapotku tuonne pohkeen tuntuville. Todella pystyy on Juuso Renforsin otteluasento. Joo, siinä näytti itse asiassa Maksimainen odotti sitä alapotkua ja hän kuittasi heti yläkertaan siitä sitten lyöti sarjan. Kyllä. Siinä vähän ristiin sitten, hetken aikaa lyödään. Hyvä alapotku Maksimaiselta sieltä. Nyt siihen perään pari suoraa. Oikein napakkia osumia. On muuten juustoraastimella raastetun näköinen tuo Maksimaisen yläsen. On todella. Joo, se on riittävän paljon tuota häkkiä vasten, kun raavitaan menemään. Niin kyllä siinä semmoista kuorinnat tulee. Että näin se on. Ja siellä taas jälleen kerran, kun tässä toisella korvalla kuuntelee Maksimaisen kulmamiestä, eli Rexia, niin kyllä jonain päivänä minä vielä vien miki hänelle tuonne. Salaa mikitetään hänen kulmassa. Sieltä kyllä tulee sellaista jerryä, että ihan aaluaka. Aaluaka komiikkaa. Nyt on mielestäni aika kivasti ollut tässä erässä imatralaisella Maksimaisella aloite. On ollut. Hän on naputellut hyviä osumia tuolta etäisyydeltä. Toki pitää sanoa, että on Renforskin on osunut muutaman kerran aika maukkaasti. Ja juuri tuossa osuikin samalla kuin sanoit. Niin. Joo, ja hän on osunut tuonne. Nyt oli ainakin kolmas, jos ei jopa neljäs, tuommoinen vähän kovempi alapotku tuonne pohkeen seuduille tosiaan. Mutta se, mistä tykkään, niin molemmat. Ja sitten Renfors kahteen jalkaan. Näin, nätti. Ai että oli kaunis. Ja tiukka ote ja selkää vielä saman tien. Mutta toistaiseksi mun mielestä erä on mennyt ennen tätä suoritetta niin kyllä Maksimaiselle. Nyt jännä nähdä, mitä saa sitten Renfors tehtyä tästä. Erä loppua kohde vielä. Hienosti sitoo oman huukkinsa sinne sisälle ja lähtee kiipeämään selkää. Kui nuori sonni konsanaan. Joo, ja hän itse asiassa todella ottaa tuolta sitten jalan kautta. Hän on niin toinen huukki sisällä ja sitten ottaa käsillä tuolta toisen huukin niin periaatteessa kiinni tuolta. Kyllä. Ja pakottaa sieltä sitten Maksimaisen tuonne tonttiin. Mutta edelleen tämä on vain kontrollia toistaiseksi. Vahinko on tullut kuitenkin pystyssä. Lähteekö siitä sitten hakemaan lopetusta vielä erään loppuun? Jännä nähdä. Ja samalla Maksimainen sitten sitoo Renforsin pään tonne. Kyllä. Omilla käsillään. Hienosti selvittää Renforsin. Sanoisin, että saattaa vielä yksi erät. Se on paljon mahdollista. No niin, kolmas ja viimeinen erä tästä ottelusta. Ja heti ottelu alkaa erän alkuun, niin Maksimaiselta hyvät osumat siitä. Näin. Renfors prässää. Hyviä osumia myös Renforsilla. Ja jalkoihin saman tien. Tuo tuplajalka on kyllä todella kaunis, mitä Renforsilla on. Ajoitus on hiton. Hän on kyllä onnistunut nyt noissa alasvienneissä
äärimmäisen hienosti. On, on todella, todella hyvä on tuo ajatus. Ja heti saa molemmat jalat sieltä kädet ympärille. Ja... Kyllä. Tosin nyt siellä toinen jalka on sieltä jo saatu. Saatu ja taitaa olla itse asiassa kummatkin jalat. Nyt siellä ollaan niin half... No niin, nyt ollaan sitten suljetussa. Kyllä. Suljetussa gardissa. Mutta... Siitä huolimatta Renforsin komennossa tällä hetkellä. Kyllä Renfors mennään. Työntää itse asiassa maksimaalisen tuonne häkkiä vasten ja muutaman napautuksenkin sai sieltä jo jaettua. Joo, näinkö sitten tampereellainen katsoi, että siellä jäi vielä yläselästä jotain kuorimatta tuossa ekassa niin, erässä. Se voi hyvin olla. Odotetaan homma loppuun. Kyllä, kyllä takaraivollekin väriä pintaan. Mutta hyvä on kyllä toi eteen ja alaspäin suuntautuva paine, minkä Renfors tekee. On. Nyt maksimaalinen hakee sieltä. Toisen käden huukin tuonne jalan alle ja lähtee sieltä sitten invertaamaan itseään. Kyllä, käsilukkoon sanoisin. Käsilukkoon hakusessa. Näyttää kyllä. On vahva ote sieltä. Joo, kyllä kieltämättä. No nyt on kyllä sen näköinen scramble, että tuosta jotain erkkikää selvä. Sieltä Renfors saa kätensä vapaaksi kuitenkin. Kyllä, varsin mallikkaasti selvittää tämän yrityksen. Kyllä, ja ahdasta on. On. On todella hyvä siihen paine nähden, että häkki on aika iso, niin aika ahtaaksi pojat sen toisilleen tekevät. Kyllä, nuoret herrat. Ja edelleen todella, todella vahva on tuo Renforsin paine. Tuossa näkee, joo, pelkästään se on posturasta. Niinku todella hyviä osumia nyt. Nyt on, joo, nyt on painoa niissä. Maksimainen yrittää niinku väkisinkin nyt. Jopa ehkä vähän enemmän tultiin niin kuin tahdolla sieltä alta pois. Mut aivan oikein nostaa nyt takalistoa, että Renfors ei päässyt kiipeä sinne selkään ja selvittää sen pahimman hetken. Maksimainen oja Renforsilla tallikkoon. Edelleen kuitenkin underhookit. Katsotaan nyt sitten lähteekö tuosta kaatamaan. Vahva on Renforsin ote sieltä maksimainen. Niin, maksimainen nyt tuosta sitten... Onko hänellä sitten ehkä kimuraote tuolta kiinni tuolta toisesta kyllä kädestä? Kyllä siltä näytti ihan tuo asetelma, että siellä kimura on hakusessa. Oh. Mutta kyllä tämä erä, kyllä tämä on ollut Renforsin erä. Kyllä. On hyviä osumia saanut tuosta annettua. On. Hänen on ollut todella, todella kova prässi tuolla päältä. Kyllä. Vähän pettyneen näköinen on Veeti maksimainen oma esitys. Oli kova erä. Ymmärrän, ei varmasti saanut sitä, mitä olisin halunnut tältä erältä. En usko. Ymmärrän, jos pientä pettymystä on. Katsotaan, miten tuomarit asian näkevät. Kyllä. Sillä aikaa, kun selostamo hiljenee taas hetkeksi Rammsteinin ajaksi, niin paina ihmeessä peukkua, vaikka jos ei ole ihan hirveätä kuraa tämä lähetys mielestäsi. Me kiitämme. No niin, sitten katsotaan, miten tuomarit pistelaskussa ottelun näkivät. Ja näin, kaikki tuomariäänin siniseen kulmaan voittaja Juuso Renfors. Kyllä. Vahva mattopeli. Kyllä, kelpaa lähteä tästä kohti näsinneulaa mustamakkara hampaiden välissä. Kyllä. Eli nyt sitten tosiaan ensimmäiset 4 ottelua on nyt oteltu. Nyt seuraa tauko. Striimi pysyy linjoilla. Kyllä, striimi pysyy linjoilla. Pysytään tässä edelleen. Tauko on